missään nimessä ole pelkkää pussailua. Tällä hetkellä ei ole vielä kuin yksi pusu käsikirjoitettu sinne. On iloa, onnellisuutta, jännitystä, pelkoa, surua. Kaipausta. Kaipausta. Ja tämä on mun mielestä ihana vaihe, missä ollaan nyt. Joo, on vielä paljon tekemistä, mutta me on jo nähty niin kuin pieniä paloja, vaikka otettiin valokuvia ja on vähän valoa ja on lavastusta ja oikeita pukuja. Näkee jo silleen, niin kuin, että pikkusen verhoja jo raotetaan, että miltä se oikea esitys näyttää. Niin tämä on niin kuin, tuntuu kivalta tehdä, vaikka töitä on paljon. Lavalla 15 ihmistä ja yli 50 ihmistä kaiken kaikkiaan tekemässä sitä lopullista esitystä. Niin mä oon itse tullut tänne Hurjaruuttiin vuonna 2001. Tulin juuri Talvisirkukseen esiintyjäksi silloin. Ja olin siinä kyseisessä esityksessä muun muassa Pipari ja Taikinan palanen ja Pölykoira ja Poron takapuoli. Ja sit oli esiintyjänä myös sitä seuraavassa Talvisirkussa 2002. Ja sitten useamman vuoden jälkeen olen ollut täällä koreografina kahdessa Talvisirkuksessa ja nyt sitten ensimmäistä kertaa koko sirkuksen ohjaajana. No tää on mulle sirkusprokkiksena ensimmäinen. Mä oon tehnyt paljon niin kuin nykytanssin ja tanssiteatterin puolella. Sanassa rakkaus on jo semmonen lataus, että siitä tulee automaattisesti jo vähän hyvä mieli.